Ei sitä kerta kaikkiaan tuu sitä löylyä, sitä tiedätkö? Joo. Mitä niinku vanhan hyvän ajan saunassa tulee. Se on Meilläkin kyllä ihan totta. on. Ai, kun pääsee oikein kylpemään, niin siinä vanhan sivut oikein lepää. Ei jumalauta. Eiks noilla idiootilla kanssa parempaa tekemistä? Saatana paskala. Tulee ajettua vähän ylinopeuttavaa. Taisit tuossa alamäessä vähän kaahalla. Ei se nyt noin vakava homma ole. Mä kirjoitan tästä vähän vähemmän. Mitä helvettiä mäkin tässä nipotassa? Maailma on nipottajia tää. Sitä mahtuu jokaisen. Se on ihan totta. Kyllä niitä nipottajia löytyy. Se on semmoista, että kaiken näköistähän sitä sattuu. Pena! Meille jäi tuolta Tullin pojilta vähän jotain ylimääräistä, niin katsotaan mitä teille löytyisi. Tässä on vähän kotiväellä jotain. Noin. Ja sitten jotain pientä sitten myös rinnan alle, niin katsotaan. Olkaa hyvä ja hyvää matkaa. Hyvää kevättä. Voi jumalauta helvetin paskala. Siis ei mihinkään voi enää luottaa. Niin.